Arvostettu J.V. Snellman-palkinto on Helsingin yliopiston vuodesta 1981 lähtien jakama palkinto ansiokkaasta tieteen popularisoinnista. Palkinnon saaja toimii Helsingin yliopistossa ja valitaan yliopistolaisilta tulleista ehdotuksista. Yksi tieteestä viestimisen keskeisistä tehtävistä on lisätä suuren yleisön ymmärrystä, ja luottamusta tutkimustyötä ja yliopiston toimintaa kohtaan. Tieteestä viestiminen on osa tutkijan ammattitaitoa. Tutkija viestii aktiivisesti omasta tutkimuksestaan, osaa puhua ja kirjoittaa eri yleisöille, ymmärtää uutismedian tavat, käyttää sosiaalista mediaa, osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun ja osaa myös katsoa omaa alaansa ulkopuolisin silmin. J.V. Nelman palkinnolla haluamme rohkaista tutkijoita viestimään erilaisista tutkimusaiheista, kuuluuhan se akateemiseen vapauteen. Akateeminen vapaus on myös keskeinen demokraattisen yhteiskunnan peruskivi vapaan median ja toimivan kansalaisyhteiskunnan rinnalla. Tämän vuoden palkinnon saaja on professori Anu Kantola. Kantola on viestinnän professori valtiotieteellisessä tiedekunnassa. Hän on tutkinut poliittisia eliittejä, journalismia, skandaaleja, lobbausta, strategista viestintää ja myös yritysten johtamista. Usein tutkimusten ytimessä on ollut historiallinen muutos. Professori Kantolalla on moderni, avarakatseinen, ja hauskakin tapa ilmaista ajatuksiaan lukijaa ja kuulijaa inspiroiden. Hän on auttanut muutosten äärellä monasti ymmällään olevaa suurta yleisöä löytämään nimiä hämmentäville ilmiöille ja antanut siten välineitä ajattelulla. Pyydän nyt professori Kantolaa pitämään palkinnonsaajan puheen. Arvoisa rehtori, hyvät ystävät. J.V. Snellmanin palkinto muistuttaa, että tieteen tärkeä tehtävä on olla mukana yhteiskunnassa. Ja siksi olen erittäin iloinen, että se on osunut kohdalleni tänä vuonna. Saan tämän tunnustuksen hyvin kummallisella hetkellä. Seison autiossa Helsingin yliopiston päärakennuksessa, sen tyhjyyttään kumisevassa juhlasalissa, kykenemättä edes kättelemään palkinnon antajaa. Haluankin tarttua tähän outoon hetkeen ja sanoa J.V. Snellmanin hengessä muutaman sanan siitä, miltä virus näyttää yhteiskuntatieteilijän silmin. Mitä korona paljastaa meistä kaikista? Korona on tietenkin tieteen ja yhteiskunnan yhteinen jättiharjoitus. Etulinjassa taistelevat lääketiede, epidemiologia ja kansanterveystiede, mutta heti perässä tulevat vaikkapa viestinnän tutkimus, politiikan tutkimus ja kansantaloustiede. Miten saada ihmiset toimimaan nopeasti, mutta kuitenkin niin, ettei synny paniikkia? Miten yhteiskunnat kykenevät vastaamaan pandemiaan, tai miten talous saadaan elvitettyä? Omasta yhteiskuntatieteilijän näkökulmastani korona näyttää laskuvedeltä, joka vetäytyessään paljastaa, mitä meren pohjassa on ollut. Tässä tapauksessa veden vetäytyessä sen alta nousee esiin jotakin jättimäistä ja suurta, monimutkainen rakennelma, torneja ja kekoja ja niiden välissä juoksenteleviä ihmisiä, jokin iso möhkäle jota me kutsumme yhteiskunnaksi. Kuten monet muutkin suuret kriisit, myös korona paljastaa, että me emme ole yksin. Nousuveden aikana pinnalle näkyvät vain yhteiskunnan huiput ja tulee kiusaus ajatella, että vain ne ovat tärkeitä. Nyt meille selviää, että näin ei ole. Elämämme rakentuu muiden varaan ja omat saavutuksemme ovat aina myös toisten työn tulosta. Listat välttämättömistä ammateista kertovat, että miljoonat ihan tavalliset ihmiset ihan tavallisissa töissä tekevät kormaamatonta työtä, joka kannattelee meidän kaikkien jokapäiväistä elämää. Yritykset joutuvat kääntymään veronmaksajien puoleen ja veronmaksajat toivovat kädet ristissä, etteivät yritykset kaatuisi. Jokainen meistä voi pelastaa ihmishengillä, ihmishenkiä omilla valinnoillaan. Virus tuo paljon ikävyyksiä, pelkoa, kärsimystä ja myös kuolemaa. Mutta samalla virus paljastaa, että kuulumme yhteen. Maailma on täynnä yhteiskuntia, jatkuvasti kehittyviä yhteisöjä, joita me kaikki rakennamme ja ylläpidämme yhdessä joka päivä teoillamme. Samalla virus näyttää sen, että yhdessä voimme toimia ja tehdä asioita. Tämä on näkökulma, jonka kautta myös yhteiskuntatiede katsoo maailmaa. Korona paljastaa, että maailma ei ole kone, jolle me emme voi mitään. Nyt joka päivä tehdään asioita, jotka olisivat tuntuneet vielä täysin mahdottomilta kaksi viikkoa sitten. Vaikka virus on pannut maailman polvilleen, se voi myös osoittaa, että maailmassa on myös kahvoja. On monia mahdollisuuksia toimia ja meidän tehtävämme on tarttua näihin kahvoihin ja kääntää. Voikin olla, että koronan jälkeen kykenemme toimimaan yhdessä paljon entistä paremmin. Yhteiskuntatieteissä on myös tapana puhua kuvitteellisista yhteisöistä. Yhteisömme ovat niin suuria, etteivät niiden jäsenet koskaan kohtaa kasvoista kasvoihin. Näitä suuria yhteisöjä yhdistää se, mitä kuvittelemme niiden olevan. Tarinat, joissa kuvittelemme, miksi ja miten kuulumme yhteen. Korona haastaa meidät miettimään yhteistä tarinaamme. Menneitä vuosikymmeniä ovat hallinneet usein tarinat, joissa vain nousuveden aikaan pinnan päällä näkyvillä huipuilla on väliä ja pinnan alle jääneet voivat syyttää siitä vain itseään. Usein tarinoissa on kaikunut myös voimattomuus, emme voi mitään sille, millainen maailma on. Voi olla, että koronan myötä näitä tarinoita muokataan nyt uuteen uskoon. Osa ajattelee, että kriisi saa valtiot kääntymään sisäänpäin ja rakentamaan lisää muureja, mutta suunta voi olla myös toisinpäin. Kun ihmiskunta on viruksen kourissa, se voi synnyttää paljon myötätuntoa ja ymmärrystä yhteiskunnat katsovat toisiansa, ottavat mallia ja oppivat yhdessä. Voi myös olla, että yhä useammin ymmärrämme, että emme ole yksin ja että elämme yhteiskunnassa, jossa kaikilla on väliä kaikille. Tässä kaikessa tiede haluaa olla apuna ja taistelee muiden kanssa. Palatakseni J.V. Snellmaniin, Jives Nelman oli yhteiskuntatieteilijä, joka oli myös journalisti. Hän perusti sanomalehden ja osallistui suomalaisen yhteiskunnan kehittämiseen ja synnyttämiseen. Tämä Snellmanin nimeä kantava tunnustus kertookin siitä, että Suomessa tiede ymmärretään kaikkien yhteiseksi asiaksi. Tiede, koulutus ja sivistys ovat osaltaan nostaneet Suomen maailman parhaimpien yhteiskuntien joukkoon. Suomessa ne eivät ole lukkiutuneet kampuksille. Yliopistot, korkeakoulut ja muut opinahjot toimivat ympäri Suomea ja ne kaupunkien keskustoissa ja niiden ovet ovat aina, on aina yritetty pitää auki. Tieteeseen luotetaan, sitä seurataan ja siitä keskustellaan. Tämä näkyy juuri nyt myös koronaan vastaamisessa. Tiede on mukana monin tavoin, kun koko yhteiskunta yrittää miettiä, mitä tehdään seuraavaksi. Juuri nyt, seisoessani täällä tieteellisen järjen tyhjentämässä juhlasalissa ja pitäessäni kiitospuhetta sen tyhjille penkkiriveille, koen, että olen hienon suomalaisen tieteen perinteen jatkaja. Perinteen, jossa tiede on meidän kaikkien yhteinen asia. Siksi olen erittäin ylpeä tästä tieteellisen tiedon välittämisestä saamastani tunnustuksesta ja haluan kiittää siitä mitä lämpimimmin.